Iltaa. Täällä kuvataan, ei kun täällä asennetaan kuusi. Täällä asennetaan kuusta nytte. Täällä meikäläinen asentelee kuusta täällä just. Kuusi puu, muovi kuusi. Kuusi tuu, muovinen. Hän on muovinen kuusi vain. Eikä tänne tule muuta kuin muovinen kuusi vain. Ääst! Ottakaa nyt perkele, kun toi yksi täällä lähti soittaa, niin saatavasti. Ei saa soida videolle, niin nyt ei soideta mitään, kun täällä kuusta nyt rakennetaan. Kuusi, kuusi, puu. Noin! Täältä tulee meidän kuusi, kuusi, kuusi. Tuusi, ruusi. Kuusi, kuusi, tuusi, ruusi. Täällä meikäläinen kuusi on maittanut kasaan, kun ei voi olla aitoa mettäkuusta hakea tuolta. Kun äiti on niin allerginen, että se ei saa olla yhtään kuusta. Ja sitten se varisee, niin tää on sellainen helppohoitoinen kuusi, että ei tarvi vettä eikä tarvi ajatella mitään, että se kuusin sitten tulisi lattialle mitään havon neulasiakaan perikulla. Näin. Näin tässä sitten toimitaan. Tällainhan tämä kuusi toimii. Tämä toimii ihan perun näppärästi, kun päästään vauhtiin vaan tämän kuusen, joulukuusen asettelussa. Tällainhan se käy meikäläiseltä. Että on nähnytkään, että ei ole vielä kuvattu videolle, mutta nyt se kuvataan sitten videolle, kun meikäläinen kuusen rakensi ja koristelin. No ei vähän tiedä koristelusta, mutta näin se nyt tapahtuu meikäläiseltä joulukuusen. Tämmönen joulukuusi tästä sitten tulee meikäläiseltä. Tai meillä täällä. Tässä ja... Kyllä. Hyvin tässä on meikäläisellä tää homma tässä mennyt ja tollasta. Mutta kohta sitten kotiudun tuossa sunnuntaina. Meen kotio päin sitten rauhoittuun sinne sitten ja saa sitten siinä sitten ihan siinä sitten semmoisessa omissa oloissa viettää sitten sen sunnuntain ja maanantain. Sen tapani päivän sitten. Tapasi sen päivän sitten. Ja sitten taas joulu on ohi sitten sen jälkeen. Tällästä. Näin se täällä rakentui kuusi. Mitäs sanotte, kun meikäläinen hoiti homman himaan kuin 5/5? Tällaista. Kyllä se tästä pikkuhiljaa. Päivät vaan menee eteenpäin. Näin. Joo, se olisi sitten siinä. Siinä se oli sitten tämä homma ja ei muuta kuin jatkakaa te mitä jatkatte ja touhuttakaa mitä touhutatte. Meikäläinen tässä jatkaa kuusen laittoa valmiiksi ja ei muuta kuin tsemppiä teille kaikille tähän jouluun ja muuhun sitten. Ja joko on sitä olutta ja viinaa mennyt niin, että alkaa jo olen känni vauhdissa vai oletko selvinpäin koko joulun? Vai otatko sinä niin, että napa vetää ja sitten aamulla oksentelet niin, että lähtee? Että jouluaattona olet, niin kuin lauletaan, että oletko jouluaattona kännissä tai miten olet sitten? Mutta meikäläinen on nyt tämän joulun ihan selvinpäin. Olen pitkään ollut jo. Se on 5/5 olla selvinpäin. Näin. 5/5. Näin. Se olisi siinä sitten tämä sitten ei muuta kuin koristeet niskaan ja taas on kuusi sitten odottamassa. Tätä vuotta taas, 2016, jouluvuotta odottamassa sitten. Sitten vaan.
sitten ei kun trian, ei kun tällaista harsoa niskaan, että tulee joulunen mieli. Pitäisikö ne valot laittaa ensiksi vai miten laitetaan? Mutta tällaista, niin kiedostaan tästä sitten vähän tätä. Tällaista valkosta. Mitä roikkuu sitten joka puolella, niin dream, dream, dreams, dreams, joulu, dreams, dreams. Täällä se joulunen on tunnelma vaan. Missäs meidän kuusi, ei kun tähtönen. Missäs meidän tähtönen on? Tässä meidän tähtinen. Tähtinen, tämmönen kultahopeinen tähtönen. Ja missäs se on se joku? Tossako se on se, mihin se tähtä tulee sitten? Tähti latvainen. Nice, nice, very nice. Siellä on tähti jo paikallaan. Siellä on tähtönen, siellä on tähtinen. Vähän vinossa, mutta se on vähän vinossa, mutta ei se mitään, sillain se menee. Kuusen koristelut jatkuu täällä. Kuusen koristelut jatkuu. Näin se menee vaan. Tosta lähti noin. Toi joku paska, mä en tosta tiedä mitään. Sitten niskaan valoja vaan. Täällä. Vihreät valot. Kirjoitetaan tästä näin. Noin, sinne tuli ne valot. Mä en tiedä, tuleeko tästä minkälainen kuusi. Jonkunlainen tulee sitten. Ja sellaista. Ja tällaista. Katsotaan nyt sitten. No, näistä valoista mä en nyt tiedä sitten, miten se äiti meinaa nämä valot sitten tähän. Kytketään nämä valot sitten, mutta... Tällainen erikoisempi kuusi tässä sitten tuleekin sitten tänä vuonna. Tänä vuonna sitten tuleekin tämmönen erikoisempi kuusi sitten. Ja se on sitten meikäläisen laittama. Mä en ole mikään kuusen koristelija olekaan, mutta... No, tämmönen koristelu sitten tulee tästä kuusesta, että ei voi mitään. Tämmönen kuusi siitä sitten tuli. Joo. Katsotaan sitten, kun se on valmis sitten vähän myöhemmin tossa. Ja... Ei muuta kuin... Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä. Tähän. Missä se nyt näkyy? Siinä. Hei hei. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Siitä se kuusi vaan tulee sitten ja saadaan se. Kuusi linjoille ja tonttumaisiin tunnelmiin tai pukkimaiseen tunnelmiin täältä tähän. Hei hei!